Hei, minä olen Maaliskasi 2, tämä on Little Nightmares. Ja viimeksi me jäätiin siihen tilaan, että mä jahtaisin sitä yhtä Samperin tonttua, ja sit mä jotenkin rupesin ämpyilemään perinteiseen tyyliin, että mihin suuntaan mä... Me yritän nyt kiipeä siitä. Mitä mä nyt loppuviimeksi haluan tehdä, ja sit mä... No, perinteisen tyyliin härväsin, kuten mä just sanoin, au. Elikkä tilannehan on se, että me jäätiin jotakuinkin tänne ja nyt täällä mä päätin sen, että mä haluan jahtaa ton tontun. Ihan vaan sillä verukkeella, että tää talo on kuitenkin vaan äärellisen kokoinen todennäköisesti. Niin täällä on potentiaali olla niin kun bonuskamaa enemmän kuin tuolla tai no siis... Tähän mä nyt helvetti yritän sanoa. Mä yritän siis sanoa sitä, että se mitä ikinä mä oon täältä nyt menossa tekemään, niin tää talo on kuitenkin vaan tietyn kokoinen, eikä niin kun, mahdollisesti äärätä niin kun ulkoilma, elikkä... Usattu. No cool. Mä en tiedä, miksi meitä hattuja haluu, mutta... Pakko saada hattuja. Pääseekö tästäkin... Ulkoilmaan vai meneekö tämä ainakin bonk muualle? Oh, no se vaan kiertäisi tähän, eli tää mun ämpyillä oli niinku ihan täysin turhaa. No, hei, en olisi voinut tietää. No mut joo, hei, tähän tarkoittaa sit sitä, että... Voidaan jatkaa. Oh no. Oh no. Onks paskahousis ketään? Kop, kop, kop. Okei. Okay. Mä ajattelin, tosta on kiven ois saanut tosta jostain syystä jotain varten. Okei, okay, eli mä varmaan haluan täysin työntää tosta. No joo vain. Onks toi viritettyjä karhurautia täällä varasossa? Niin kun, excuse me, my dude. No, saakeli. Yritäs nyt. Tää on jotenkin yllättävän vaikea aina niin kun arvioida tuota syvyyttä tällaisessa perspektiivissä. Oh shit. Okei, se sano hys, elikkä sitten me mennään ihan hipi hiljaa eteenpäin. Koska ilmeisesti täällä on jotain hirvittävän kauhistuttavaa, kuulostaa ainakin siltä. Onko nukkemaakari? No jo vain. Sit varmaan kipitetään karkuun niin helvetisti. Elä helvetti! Saatana. No älä nyt helvetti viitti! Juokse esteen taakse. Ja ilmeisesti tarvii koko ajan ventaa, että sä ammut. Tehdään sit silleen. Jos me tässä oltais sen verran jemmassa. Se vaikutti vähän semmoiselta. Mitäs jos vaikka suksit mummolaan?
Pysyks me täällä jemmassa vai tota... Koska tää mun kaveri on täällä niinku jemmassa. No... Mä yritän. Mä en tiedä... Mitä tää nyt haluu, mutta ei niinku toki jo, että... Mitä? Tää on Raitrickeri. Hei. Ei se nyt halua. Toi kaveri on nyt ihan selkeästi sen verran paskana, että se ei nyt halua tota, pitää mun kanssa käsistä kiinni. Well, ain't that some shit. No tota, jää yeah, sit siihen. Kyllä tää peli varmaan resetoi mut siihen tilaan, jos tää menee väärin, että... Noniin. Anna nyt se käsi, kiitos. Ollaankohan me piilossa tässä nurtsissa. Mä luulen, että me ollaan piilossa tässä. Oh no. Jännittävän kutkuttava tilanne. Mä veikkaan, että toi niinku kääntyy vähän väliä niinku hyvin yllättäen tolleen norkoilemaan. Mä varmaan yritän tohon kaninkoloon olla menossa. Se paskaa! Oh shit, tuleehan nyt se riippakivi. Onks tää kakara nyt tota se... Se oli kutonen! Oliks se kutonen se pennun nimi? Edetään minä. Sä varmaan viime jaksossa vastasitkin mulle, mutta mähän en sitä toki vielä tiedä, koska tää on sama sessio, ha. Elikkä vahvista mun epäilykset. Oliko se kutonen? Hei. Noinkohan se jostain tulee vielä se haulikkomies. Joppia. Ja se, mitäs mä pääsen sille puolelle? Hi. Okei. Hoiop! Mä unohin painaa tätä triggeriä. Se on eeppinen loikka, mutta tota, lopullinen suoritus jää niin kuin Ninasen puolitiehen. Elikkä uudestaan! Hei, hei pölvästi, tulee auttamaan tätä yhtä vatipäätä, joka ei nyt niinku... osaa ottaa kiinni. No niin, tolviisi. Loistavaa. Thanks, babe. Onks tällä... Siellä ei ollut mitään jännää. Pitäskö tuosta kiipeillä ylös? Mä toin mitä näyttää sen varren tikkaalta. Ja tää... Mä luulen, että... Se näyttää... Oh shit. Syö paskaa, syö paskaa, syö paskaa, syö paskaa, syö paskaa!
Tarkoittaaks toi, että tuolla on hattu? Please! Otetaanpas uudestaan. Okei, okay, ja... Pitäis mun hiiaa tätä, että... Ei. Mitä mä täällä nyt sit teen? Hei! How do I open? Se kuitenkin nirskahteli siihen malliin. Mä luulen, että tää on nyt se juttu. Pari kertaa kun tästä hyppään, niin saatais jopa ehkä tehdäkin tuolla jotain. Tadaa! More hats! More hats! Ihkua. No niin, babe. Tuus messiin. Tuolla toi setä jälleen kerran riehuu. Mennään tähän niinku vaikka jonkun näköesteen taakse kyykkyy. Tai Dude! No! Juokse juman kautta! No, se oli varmaan tuurilla. Oh shit. Kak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 
Pitäisikö joo tosiaan mennä tonne piiloon? Oh, tässä molemmat... Oh no. Okei, eli naperot kyykkää tonne rapakon alle, kun tota... painaa kyykkyy. Gotcha, gotcha. Voinko me tehdä tästä tämmösen sillan alituksen? Mä luulen, että... tästä kohtaa voisi mahtuukin. Jep. Se, kun tuo valo lähtee tosta, niin... sitten kiirehditään. Plup, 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 plup. Hyvä. Okei, elikkä... ei tässä just niinku suoraan... just kun olin sanomassa, että tässä ei ole mitään hätää. Välittömästi! Ei perkele. Saakkeli. No niin, hyvä homma. Nyt päästiin siitä yli. Siinä ei tarvi muuta kuin olla aavistuksen kärsivällisempi.
Snariste kyseenalaisen tätä äskeistä valintaa. Soitapa sen lampulla vaikka jonnekin ihan toisaalle. Vai miksi mä tän ihan vaan uppeluksissa meen? No niin, hyvä homma. No tähän nyt meni eteni ihan kuin junan vessa. Loistavaa. Tulisiko toi toinen lapsukainen kanssa sieltä? No niin, loistavaa. Ei se nyt ilmeisesti tarvitse koko ajan käsikädessä kulkeakaan sen kanssa. Kyllä se niin kuin sen verran ymmärtää tulla perässä sieltä. Fuck! No mene nyt vittuun siitä! Tohon saamarin etulalle jää muuten koko aika jumiin. Ärri ja purri. Peli on vaikee. Minkä me tänne? Ilmeisesti otamme haulikon. Dude, tylyä. Mutta melko lailla approved, koska ensinnäkin haista sinä haulikko myös paska. Mut olipa jännä, että tänne niinku vajaan oli jätetty sit niinku ladattu maila. Tuliko sulta dude jotain keräämisen arvosta? Luuttia! Koska kyseessä nyt oli melko lailla niinku eeppinen mörkö, niin pakkohan se niinku tippuu epiksejä. Eikö? No ei sit niin. Tälläks me sit purehditaan tiemme eteenpäin. Näin me ilmeisesti tehdään. Ja kuten huomataan, Titanic oli väärässä. Yhdelle tämmöselle lautankappaleelle mahtuu kaksi ihmistä. No ei, vaikka ne oli aikuisia, ne oli isompia. Ja ei oikeesti kai. En mä tiedä. Ja and then? Onko se ollut majakka? Vai muuten vai joku melko lailla eeppinen diltis? Ei mitä se on oikeastaan voi, että kaveri oikein ohjaillakaan. Ei, se on poiju. Noniin. Onko toi telkkari? Kelluuks ne? Onks niin... Niin kai se Eiku hetkinen. Se lasiputkihan on vissiin tyhjö, eli se ei varmaankaan voi kellua. Vaikka tois miten muuten puuta, vähän kyseenalaista. No muuten... Tää on vaan peli antaa olla, se ei ole niin tarkkaa. Sä sanoit, että tää ambianssi on kyllä aika makeeta. I like it. Melko uhkaavaa. Mennäks me avomerelle vai mitä helvettiä tapahtuu? Ja millä voimalla tää lautta yleensäkään niinku lipuu eteenpäin? Nyökkäileeks nää talot? Tuleeks tää talon kohta nuri vai onks ne muuten vaan tommoseen niinku melko elastisia? Here.
Ja melkoisella voimalla se tuli kuitenkin siihen niinku hiekkaan asti ihan kunnolla, että okei. Okay. Hei, pitäisikö sut ottaa messiin? Sä et selkeästikään nyt näyttänyt ymmärtä. Tassu, no niin. Sitten mennään. Onks tää... Onks siinä joku mukula? Saadaanko me kolmaskin tähän gängiin mukaan? Sup! Onks nää jotain niinku save-pisteitä vai mitä helkuttia? Koska niinku... Hats. Hattu se ei ollu. Okei, sekään ei oo mikään sen kummallisempi. Onks toikin joku... Ihan vaan joku ankkuri vai mikä toi nyt sitten tuolla? Nope. Onks tää ovi? Mä tiedän, että tuolla alanurkassa näkyy toi valo, että mä varmaan ennenkin sinne olisin haluamassa menossa, mut kun ähpu, älkää painostako minua. Täällä on niin kun, paljon asioita nähtävänä täällä. Todennäköisesti ei varmaankaan, mut ei ruveta viisastelemaan siellä. Okei, okay. Jonkun ronttipondakepukku roikkuu siinä kuivumassa. Et ainakaan näytä, että siinä olisi henkilöä sisällä vielä. Hei. Okei, siitä ei kiivetä. Mikä toi tuon nyökkäällä ei tullut ylhäällä? Okei, miksi ne vipattaa tolleen? I don't like it! Pääseekö tästä muuten kiipeämään ylöspäin? Jo vain pääsee. Paskat pääsee. Mut tästä pääsee, noni! Me ollaan kaupungissa. Kuten vois varmaan niinku edellisestä niinku rantapätkästäkin päätellä. Luonnollisestikaan ove ei aukea tän ikkunasta ihan niinku tähänkin asti perinteiseen tyyliin. Onko tää niinku kapakki? On tää varmaan jonkin sorttinen ravitsemusliike. Niinku, minkälainen mikä saamari raamatullinen tapahtuma se nyt olekaan, missä niinkun, se on kaikissa leffoissa tämän tämmössä kuvattu sillä, että niinkun, jengi vaan nousee niinkun ylös taivaasi ja niiden vaatteet ja kengät ja jne jää niinkun paikan päälle, niinkun Rapture? Teko se on lontooks? Mikä se on suomeksi? Kuolaksenkaan muista. Editoja minä auta. Et onks täällä niinku semmonen happeningi käynyt, koska miten muuten näitä niinku riepuja olisi tälleen niinku ympärissä lyhistyneenä? Nope. Kuten olisi varmaan voinut olla, että... Niin? Okei, mä olin vaan milli väärässä kohtaa. Fine. Se on näin tämmösiä paskoja telkkareita täällä niinku vähän siellä sun täällä, että et niinku mitä aikakautta tää niinku sinä sanot, niinku näiden telkkäiden ulkoisesta päätellen nää vois niinku sijoittua jonne niinku tyyliin 60-80-luvulle ehkä kenties. Eiks 60-luvulla ollut jo telkkäreitä? Varmaan oli. Mä en oo niinku niitä kartalla tosta ajasta ennen mun aikaa, et voisin kuvitella, että telkkäreitä oli jo 50-luvulla. Ihan taatusti oli. Jaha, se taas vaihteeksi joku tämmönen... Oh, shit, olisiko mä pitänyt se mimmiä vielä auttaa jotenkin ylös? Shit, fuck. Joo, mä teen jotain, älä hätäile. Kaiketikkaan. Hoi. Juu. No, Ups.
Pitääks mä jotenkin tohon nyt sit hyppää päälle ja puskea toi härveli jostain jotenkin alas? Nope. Mitenköhän tää haluat, mä teen? Tällä viisiin. Piti käydä netissä lunttaamassa, koska mä en niinku ihan oikeesti ymmärtänyt, mikä tää juttu on. Tää oli varmaan niinku helvetin itsestäänselvä, mutta ei kyenny. Jostain syystä aivosolut eivät riittäneet. Älkää ole paistellut järkeni valossa. Siinä tulee vaan niinku ihan helvetin kylmä. Nyt se kakara ilmeisesti siellä alhaalla pitää jostain lensasta kiinni ja... Itseasiassa tulpa muuten sanottua jotain niinku taas sellaista, mikä pitää ehkä sensuroida YouTubesta. Se ei ehkä ollut ihan se, mitä mä ajattelin sanoa, mutta ei niin huu. Jos mä täällä ojanan kättä. Ai kun mä hyppään sinne, taas vaihteeksi. Mä kyllä väitän, että tuolla niinku Tartsan loikalla mä olisin kyllä varmaan saanut tosta ihan omina avoinkin kiinni. Et, siis tää kaveri kyllä hyppää kyllä paraskin pitkän matkan loikka ja miten pituushyppäjä. Just semmonen. Mitä helvettiä nää on? No niinku, onks ne niinku jotain niinku TV kohinaa tai jotain, että silläkö noi, sitäkö noi niinku kaverit niinku sähisee? Hoi. No siinä on kyllä joku hirttäytynyt kaveri poistunut vaatteistaan ihan selkeästi. Oh no! Video saattaa sisältää vilkkuvia valoja ja niin poispäin. Voisiko tää ohjaa lopettaa ton pärinän? Olis muuten kiva, jos niinku Windowsissa joku feature, millä vois ton pärinän niinku globaalisesti sammuttaa. Onks tää niinku mitä käänteinen... mikä se elokuva olikaan, missä se joku... kauhumimmi tuli telkkarin läpi. Mä varmaan yritän niinku ojentaa tätä kuvaa. Oh. Siellä onhan toi perinteinen vanha kunnon tuttu silmä. Onks mä nyt telkkarissa? Kato äiti, mä oon kuuluisa. Mä oon telkkarissa, joku pätkä. Okei. Right. En tiedä yhtään mitä sinne juuri tapahtui, mutta se oli siistiä. Mennään vielä vähän matkaa. Mä otan lopettaakaan. Jump. Mitä täältä löytyy? Harmi, tonne niinku horisontti ei varmaan täälläkään pääse silleen niinku mitenkään hirveen pitkään tutkimaan tämä. Joskin vähänkö tässä lähtis järkeä jostain, jos ottaa tommonen niinku oikeesti avoimen maailman peli, missä nää kersat kulkis ton... Mä katoin, et siinä olisi ollut katua, mut joo, no. Ehkä tää selittää, minkä takia tuonne ei pääse kulkemaan. Siinä on kanjoni. Well then. Tossa on kyllä tommonen niin kuin härveli missään kiinni, että josko tää vedetään tästä pois alta ton kaverin kanssa ja sen jälkeen jatketaan reiässä seinässä läpi. Et, tää ei varmaan tän vaikeampaa oo. Leikkikenttä. Lastentarha vai koulu? Varmaan koulu, koska siinä on toi kelli. Mä oon tekemään tommosessa silmässä. Jälleen kun niitä lapsia opetetaan niin tulevaan syödyksi. Jos me vähän kiikkaa tässä.
Kiik! Voidaan me käydä keinumassa sitten. Onks tuohon repussa jotain? En tiedä, mikä takia mä koko ajan painan tota niin... Mikä tää on? Triggeri, että me yritetään juosta sillä, että tota... No okei, tää on ihan paska. Tulkitaan vielä ton reppu tossa, että löytyykö siitä vahingossakaan hattu, koska... Hattu. Nope. Toi fillari on ihan selkeästi paskana. Yritän silti. Oh! Ja TV-statiikkaa jälleen kerran. Tai staattista kuvaa, mitä ikinä. Oh, miksi sä oot sinne kiipeämässä? Onko siellä jotain? No... Vitsi sä oot hankala. Mennäänkö mä ikkunassa täälläkin? Nope. Ei anna kiipeä tosta, eli kyllä se on niinku... Varmankin täältä. Onko tää postilaatikko? Minkä takia koululla on postilaatikko? Hei. Onko toi joku hattu vai pallo? Joka tapauksessa mä haluan sen. Se on hattu. Leatherface! No niin, pallopaa, nyt mennään eteenpäin. Okei, tai sitten ei mennä, ovi on kiinni. Ja jos mä heitän ton pallon kaverille? Maali! Vitsi, sä oot kehno puolustaja. Katoppa! Tässä mun spedeilystä oli jopa ihan hyötyäkin. Ymmärtääks, kai se ymmärtää tulla perässä. Dän dän dän. Onko tää sano mua rehtoriksi? Onko täällä joku rehtori kenties ja tota kiusaamassa lapsukaisia? No siinähän semmoisen kuvan varmaan onkin, että tota, onks, mitäs meillä täällä? Tuo vaikuttaa taas joltain kollektiipeliltä. Se ei ollut. Okei, en tiedä miksi sä keräsit sen, mutta ok. Okei, no ei sitten. Tonne! Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Okei. Pääsää tänne kiipeämään. Könk. Onks toi nukke joku juttu? Paskanukke! Sekään ei ollut mikään. Ehkä täällä ei sit oo mitään. Vois me vetää tonne matkalaukun tältä alta? Nope. Voinko mä tarttua näihin kledjuihin? Sitten mä juutuin ilmaan. Perhana. Fine, siinä huoneessa ei ollut sit mitään järkevää. Tää käytävä selkeästi haluta meidän niinku ihan vaan sitten eteenpäin väännä tuossa vivusta, mutta mä haluun... No ehkä mä en sit halukkaan. Klomp, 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 klomp. Onko sitä tauluista puhkattu silmät näiltä? Tai ainakin tätä yhdeltä on. Hetkinen, onko toi se... Mä ruvasin miettimään, että oliko toi se niin sanottu äiti sitä ykkösosasta, mutta tota... Ei katso tolta näyttö, niin sehän oli semmonen niin kuin ihme japanilaistyylinen nukkenaamari päällä. Nähä. Toi on sit selkeä sieltä, mutta täälläkin paistaa valo. Et olisiko tosta pimeydestä nyt jotain hyötyä täällä? Käydäänpäs tutkimassa. Jos mä otan tän pallon ja heitän... Hetkinen. Mikäs... säiliö tää on?
Tää on sama mun tölkki. Mikä tää on? Ei oo mikään. No yhtä kaikki mä otan tän pallon, koska mä olen kuitenkin kuuluisa pallopää. Vähemmän kuuluisa, mutta no kuuluisa ja kuuluisa. Mä oon ollut telkkarissa. Kaikki ei tiedä. Tällä viisiä. Nyt mun järjen valossa voitais paistatella, koska nyt tulee väliin jopa lämmin. Okei. Siinä on ansalukku, siinä on pienet kengät, tää on joku pieni kakara ollut sidottuna ja se on ilmeisesti pitänyt vankipäiväkirjaa, että se on ollut täällä 20, 30, 40 päivää. Oletettavasti ne tarkoittaa päivää. Toista, miten se tietää ajankulkua mitenkään täällä, koska silloin kun ei näe niin luonnonvaloa, niin ajankulun arviointi on hyvin vaikeaa. Mä tiedän, mä oon ollut viimeiset pari viikkoa lomalla. Mä oon hyvä, jos poistunut kotoa. Tää varmaan pitäisi ajoittaa. Vitsi, mikä rytmi. Dodi! Mun äskeisen ihan mielettömän rytmitajun esityksen jälkeen. Otamme. Juotava, koska kurkku rupee kuivaa aina, kun puhuu siellä niinku, tiedätkö, tunnin putkeen. Mitä meillä täällä on? Missä me no siis lattialankkojen alla me ollaan, mutta tarkemmin. Oh shit. No tää nyt oli ihan selkeästi turha loikka tähän. Tässä on, että niin kun, kuka rakentaa tällaisia tiloja yleensäkään niin kun mihinkään taloon, koska lähtökohtaisesti ne taloja varmaan rakentaa aikuiset, eli noin isot ihmiset, niin ne ei mahtuisi yksikään tänne. Niin kun, mikä tämän niin kun, tilan funktio on muuta kuin koska peli? Tää nyt on toki saivartelua koska peli, mutta kun peli on putkuttava, jännittävä ja aika hyvä. Ainakin toiseksi. Tää on niin kun, tällä hetkellä niin kun, hyvälee niitä oikeanlaisia reseptoreita mun päässä. Nyt alkoi pelottaa sen verran paljon, että heipä hei, minä olen Maliskas 2 ja tämä on Little Nightmares 2. Seuraavan kertaan.